Sitten seuraavaksi siirrymmekin illan toiseen pääotteluun, josta on kyllä lupa odottaa suht kovaa kärhämää, jos nyt näin voidaan sanoa. Eli painoluokka on plus 93 kiloa, se on yhtä kuin raskas sarja. Siinä sinisen kulman edustajaksi ihan piakkoin häkkiin kiipeää Combat Show Sidea edustava Kasper Virtanen. Monesta meidänkin striimistä tuttu kautta live-seurannasta. Ja hänelle vastaa sitten kotihäkin kunniaa ja kaikkea muuta mahdollista puolustaa Loop MMA:n, Loop Martial Artsin Brian Aspegren. Molemmilla ottelijoilla reilusti yli 10 ottelua löytyy. Kokemusta isosti. Ja vielä ennen kuin aletaan selustelemaan, niin iso kiitos tosiaan meidän kaikille yhteistyökumppaneille. Eli kotisali Loop Martial Artsille, CrossFit Takomolle, joka tarjosi ottelijoille hyvät tilat valmistautua. DentaFit, Professional Mouthguards, suun paras ystävä kontaktilajeissa. Nolla kova sooda. Virvokkeet viimeisen päälle. Total Shop, Suomen kovin verkkokauppa, josta varusteet niin työhön kuin kamppailuun. Ja Phoenix Lääkärikeskus sekä Phoenix Sport, huippuammattilaiset lääketieteen saralla. Kamppailun ystäviä hetkin isosti, Krister ja Karl Lübeck muun muassa. Ja näin saatiin raikuvin uploadein häkkiin Kasper Virtanen siniseen kulmaan, sinistä teippiä, sinistä suojaa. Ja aivan näillä näppäimillä sitten uskoakseni yleisön huutomyrskyyn räjäyttää Brian the Young Lion Aspegren. Siellä on Aspegren paitaa, viritellään jo takakulmassa siellä. Felipe Aspegren varmasti myös paikalla, velipoika. Veikkausliigasta tuttu mies Ilveksen riveistä. Ja näin sieltä Loopin kulmatiimi suht lyhyellä tukkamallilla saapuu paikalle. Ja aivan pian sitten heidän tämän illan ykkösottelijansa kiistattomasti Loopilta, Brian Aspegren. Näin. Ja sieltä, niin kuin luvattu, mökä on aivan infernaalinen. Sitten mennään co-mainia, eli illan esipääottelua. Brian Aspegren vastaan Kasper Virtanen, let's go! Aspegren ottaa heti häkin keskustan haltuunsa, tää on mun häkki. Ja sieltä yläpotku. Aspegren, Virtanen pumppaa jabilla, siinä hakee etäisyyttä, Aspegren alapotku. Hyvin stalkkaa siinä, saalistaa, se menee suojaukseen, Virtasen suojaukseen. Ja näin sieltä nätisti vartaloon pudottaa Aspegren, todella keskittyneen näköinen ilme kasvoillaan. Ja sieltä alapotkua sisäreiteen. Sieltä pääsee nyt Virtanen sylille, jujutsu miehiä, eritoten purppuravyö Virtanen. Mutta Aspegren pääsee siitä otteesta irti. Ja sitten aloitellaan pystytykittely. Näin hissuksiin mittaillaan sopivaa tonttia nyrkeille. Aspegren taitaa mennä nuolyönnit suojaukseen vielä toistaiseksi ainakin. Vähän joutunut nyt takajalalle Kasper Virtanen. Mutta kuten nähty, niin mikäli lähelle erehtyy Aspegren tulemaan, niin Virtanen kyllä ottaa mielellään sylille ja vie mattoon, jos mahdollisuus on. Ei ole salaisuus, että Aspegrenin parhaat aseet ovat pystyottelussa. Ja Virtasella sitten taas tuolla maton pinnassa BJJ-purppuravyönä hänellä. Siellä löytyy kepponen, jos toinenkin tarvittaessa. Sieltä vahva potku vartaloon Aspegrenilta. Ja näin rennon näköistä, niin kuin usein onkin,
todella hyvällä liikkeellä. Brian Aspergren ei missään nimessä näytä tyypilliseltä raskaan sarjan ottelijalta liikkumisesta päätellen. Ja näin sieltä alakertaa väliin. Nyt lähtee Virtanen työtämään eteenpäin hyökkäystään. Sieltä takakäsi laulaa. Vielä aivan selosta monen edessä nakuttelee Aspergren sinne osumia. Melkoinen punotus on tuossa Virtasen oikean puolella kyljellä. Siellä on noin alapotkut osuneet sinne vatsaseutuville. Ja edelleen todella todella painavia on Aspergren. Ja edelleen jatkaa. Siellä on selvästi hyvä kolo löytynyt. Maksa kärkeä, jos osuu, niin se voi olla yhdestä osumasta sitten seis, mikäli tonne suuntaan osuu, se sieltä löytyy se maksan kärki nimenomaan alapotkulla. Ja jälleen todella, todella painavia on kyllä noin Aspergrenin alapotkut tuonne vartaloon. Aspergren liittyy alta pois ja ensimmäinen erä on taputeltu. Hienosti ottaa yleisön haltuun kotihäkin ottelija. Kasper Virtaselle viimeiset vinkit tässä erätauolla tarjoilee ammattilaisvapauttelija Jussi Halonen ja sitten hänen valmentajansa Teo Viitala, kun taas Aspergrenin kulmassa sitten Olli Rainamo ja Aleksi Mäntykivi, luottomiehet, pitkään yhteistyötä tehneet kundit. Siellä tuntevat toisensa kyllä ihan läpikotaisin, vahvuudet, heikkoudet ja mentaliteetin ja kaiken. Hyvissä käsissä molemmat ottelijat kulminensa varmasti ovat. Joo, kyllä toivoisin itsekin ehkä, että nyt Virtasen pitää löytää vähän sieltä uutta vaihetta, koska aika pitkälti ollaan menty kyllä Aspergrenin komennossa. Sieltä 1-2, molemmat suojaukseen, nuo hyökkäykset, lyöntikombinaatiot. Hyvä potku pohkeelle Aspergrenilta. Ja etukäden koukku koko ajan leijuu siinä ilmassa. Ja näin Virtanen kiertää häkin reunamaa. Lähteekö kohta sieltä itse hyökkäämään? Näin Aspergren naputtelee ja sieltä Virtasen hyökkäys. Hyvin väistää, Aspergren on hyvin hereillä, skarppina. Sieltä edelleen pehmittää Aspergren tuonne vartaloon Virtasta. Sieltä Virtanen jabilla sisään, osuu hyvin. Ja näin polvipotku keskivartaloon. Nyt mielestäni voisi esimerkiksi Aspergren, kun hänellä hyvä momentum tässä on, niin lyödä pidempää kombinaatiota sinne sisään ja katsoa, että laskeeko vaikka suojaus, jos aloittaa vartalosta ja sitten sinne leukaperiin. Nyt tulee Kasper hyvin kiinni, Kasper Virtanen iholle sinne. Nyt testataan Brian Aspergrenin pystypainiosaamista, sehän näyttää varsin kelvolliselta. Siihen on panostettu, sen tiedän varmuudella. Olen itsekin sitä ollut täällä todistamassa aina silloin tällöin. Ja kyllähän totta kai omia heikkouksia pitää pyrkiä sitten tasaamaan, ja koska vahvuudet ovat hyvin selvät. Sieltä Aspergren nostelee polvia sinne pakkiin. Siinä on kyllä kaksi melkoista voimanpesää. Siinä vääntävät kundit pystypainia ja hyvin horjuttaa Aspergren. Nyt on Virtasella siellä hyvin. Ote lähtee hakemaan tuommoista vähän, että itse kaatuu sinne ja hakee, siitä koittaa horjuttaa Aspergrenia, mutta päätyy kuitenkin sitten kasan alimmaiseksi. Ja nyt on Aspergrenilla siinä periaatteessa sivukuristuksen paikka pystystä olisi. Vahva ote on Aspergrenilla ja pyrkii viemään alas ja viekin. Nyt olisi lyönnin paikkaa kyllä isosti tarjolla tälle. Joo, hienosti kääntää Kasper Virtanen tilanteen, pääsee itse nyt kuskin paikalle, alkaa lyömään välittömästi, mutta Aspergren nostaa selän äkkiä vasten ja pääsee pois pälkähästä. Sieltä pari lyhyttä polvea Virtaselta ja hyvä paine leualla sieltä omalla otsallaan työtää Aspergrenin päätä vasten häkkiä kuin juustoraastin. Ja tällä kohtaa on kyllä
Kasper Virtanen kuski paikalla. Mitään hätää sinällään Aspergrenilla ei vielä tässä kyllä ole. Ja tämä erä tulee aivan pian loppuunsa. 10 sekuntia. Ja kuin kaksi myskihärkää siinä pystypainia hetken aikaa häkin keskellä. Ja viimeinen erä on sitten seuraavaksi tässä kattauksessa tarjolla. Ja aivan mitä vaan voi tapahtua, kun tämän kokoiset ukot kanunoitaan paukuttelevat häkin keskustassa. Hyvin pääsi Virtanen nyt toisessa erässä mukaan tähän. Ensimmäinen erä oli kyllä mielestäni suht yksipuolista, mutta ehdottomasti painitilanteessa nyt Virtanen pääsi sitten kuskin paikalle ja painostamaan myös Aspergrenia häkkiä vasten, mikä oli varmasti hänelle myös henkisesti niin erittäin tärkeää, että olla mukana ottelussa vahvasti. Ja erityisesti erän loppua kohden niin sai hyvin siinä sitten tärkeitä onnistumisia. Ja näin viimeinen erätauko tässä ottelussa on taputeltu illan toiseksi viimeisessä ottelussa. Ja yleisö mylvii tyytyväisyyttään. Sitten mennään ja nyt toivon todella, että päästetään kanunat paukkumaan niin pysty kuin jujutsu puolella ja laitetaan parasta tiskiin, mitä tarjolla on. Sieltä lähtee ennakkoluulottomasti Kasper Virtanen hyökkäämään pystyssä. Aspergren peruuttaa. Tarkasti ottaa Aspergren, ei missään nimessä aliarvioi Kasper Virtasta pystyssä, vaan ymmärtää sen, että tarkkana on oltava ihan viimeiseen vihellykseen saakka. Näin siitä sylille, Aspergren kuitenkin kääntää itsensä siihen painostajaksi. Ja vahvat underhookit on Brian Aspergrenillä siellä tällä hetkellä Kasper Virtasesta. Virtanen pyrkii kääntämään overhookilla Aspergrenia, joka rokottaa polvella reiteen. Ja Aspergrenin kulmasta huudetaan, että irti, ota irti Braikku. Virtanen tulee uudelleen. Nyt olisi paikka lyödä Aspergrenilla. Lyö. Ja näin, nyt aloittaa Aspergren lyömään. Virtanen kilpparissa siinä. Aspergren vaihtaa puolta, katsoo, olisiko täällä paremmin korvalle tilaa, tai nyrkille tilaa korvalliselta ennemminkin. Ja vielä pitää jaksaa loppuun asti molempien rutistaa. Isot ukot kuin kyseessä, niin toki se kaasutankki saattaa nopeammin tyhjätäkin kuin pienemmillä. Nyt on hyvä ote siinä Aspergreniltä. Virtanen pyrkii vielä alasvientiä saamaan, mutta nyt lähtee Aspergren lyömään päältä sivusidontaan. Ja vielä sieltä korvalle lyhyitä lyöntejä. Minuutti jäljellä tätä ottelua. Nyt pitää tyhjentää niin sanotusti säästölipas ja mummon perintötili ja antaa yleisölle sitä, mitä sitä on tullut katsomaan. Sekä sinne vastaanottavien ääreen että paikan päälle. Ja Aspergrenin kulmasta huudetaan, ota irti, ota irti. Virtanen tulee fiksusti eteenpäin ja hakee itsekin uhrautuen alasvientiä. Ja nyt on Aspergren todella vahvassa positiossa. Tämä, jos joku, on aivan varmuudella lopun alkua, mikäli Aspergren lyömään pääsee. Ei pääse, Virtanen kääntyy. 10 sekuntia aikaa ja Aspergren yrittää vielä hammerfisteillä saada ottelua katki, mutta Virtanen kestää loppuun asti. Hän ei ole tullut tänne luovuttamaan. Hieno ottelu näiden kahden ison jässikän välillä. Ja yleisö syö tällä hetkellä kyllä aivan kädestä. Ja näin, pisteelle menee tämäkin.
Pisteelle menee tämäkin, eli edelleen riittävän tasainen ottelupari. Siitä ei varmasti ole nokan koputtamista. Kokeneita hyviä ottelijoita molemmat. Aivan pian saadaan sitten ottelulle virallinen päätös. Ja näin, nyt nähdäänkin historiallinen hetki, kun Brian Aspgren ottaa hanskat pois kädestään. Ja samalla seremoniamestari Heikki Kajalainen kuuluttaa, että tulee päätöksensä myös Brian Aspgrenin ammatööriura. Sieltä Aspgren ottaa vielä yleisön kertaalleen haltuun, kiittää jokaista paikalle tullutta fania, katsojaa, kannustusjoukkoa. Ja näin. Hienon puheen pitää vielä Brian Aspgren. 8 vuotta sitten hän otti ensimmäisen vapaaottelumatsinsa täällä. Nyt 8 vuotta myöhemmin hän ottaa myös viimeisen amatöörimatsinsa täällä. Seuraavan kerran nähdään ammattilaiskehissä. Ja yleisöstä kuuluu ole, ole, ole. Ilmassa on todellakin urheilujuhlan tuntua. Aivan mahtavaa, että saatu tämmönen tunnelma tänne paikan päälle ja